Morjesta vaan kaikille. Tervetuloa uuden vlogivideon pariin. Kello on vähän vaille 7. Mä oon Helsinki-Vantaalla jo siirtynyt sopivasti Tuusulan motoriin pitkin aamuruuhka vastavirtaan, tyhjää kaistaa pitkin tänne. Tuntuu oikein mukavalta, kun vastaantulijat istuu autoissa ruuhkassa matkalla Helsingin keskustaan ja minä menen toiseen suuntaan. Auto on palautettu myöskin tuohon P3. Ja nyt lähdetään Suomen Lappiin ja tehdään tämmönen kulissien takaa behind the scenes vlogivideo erästä toisesta vlogista, mitä varten mä matkustan ylipäätänsä Lappiin. Arvoisat katselijat, tässä puhuu kapteeni. Tervetuloa vlogiin. Mutta Suomesta löytyy muitakin lentokenttiä kuin Helsinki-Vantaa, joten lähdetään tutustumaan yhteen tämmöisistä paikoista. Mutta se vaatii tietenkin starttia Helsinki-Vantaalta. Lähdetään matkaan. Ja tämä video on tehty yhteistyössä Finnavian kanssa. Noin, ja reilun tunnin sykäsy tänne napapiirille on hoidettu. Rovaniemen kentälle on saavuttu ja tosissaan vettä sataa harmillisesti. Täällä muuten olisi ruska parhaimmillaan, mutta semmos se on. Otetaan nyt vuokra-auto alle ja lähdetään ajamaan vielä kohti pohjoisempaa kuin mitä tässä nyt tällä hetkellä ollaan, eli Kittilään päin. Parin tunnin ajomatka edessä. Ailen tässä justiinsa kohti Kittilää ja Tapion kylän ohi justiinsa ajoin tossa noin. Ja pari tuntia on siis ajomatkaa. Ja no ruska nyt ei niin kuin aikaisemmin mainittu ole vielä parhaimmillaan, mutta hyvin lähellä sitä. Harmi, että sataa vettä, koska tässä olisi niin makeeta ottaa pientä ilmakuvaa sun muuta. Katsotaan, jos vesisade loppuu vähän ajan päästä, että laittaisiko drone ilmaan. Mutta joka tapauksessa täällä on aika hieno olla. Mä nykyisin käyn aika harvoin Lapissa, 1-2 kertaa vuodessa. Ja täällä on aina kiva olla, kiva käydä. Ja nyttenkin tulee tämmösiä kivoja fiiliksiä, kun ajelee täällä rauhakseltaan menemään ja liikennettä ei juuri oo. Ja koko tää luonto ja habitus ja kaikki niin tuo hyviä muistoja tuolta nuoruudesta ja lapsuudesta. Mutta nautitaan tästä ajomatkasta ja ei tässä mene pieni hetki, niin ollaan Kittilässä. Täällä ollaan nyt tyhjällä Kittilän lentokentällä ja kuvataan tosissaan yhteistyövideota ja aika mahtava mahdollisuus olla täällä nyt, koska näitä mahdollisuuksia ei tuu hirveän usein ja varsinkin nyt hiljaisena aikana niin on aika vapaat kädet, että mitä pystyy tekemään, mitä pystyy kuvaamaan. Tosi makeeta. Lentäjät on tosi tarkkoja tästä niin sanotusta holdover-ajasta. Eli tarkoittaa sitä, että kun tehdään jäänpoisto ja siiville ja ohjainpinnolle levitetään kuvaukset etenee tosi hyvin. Mä oon tässä Kittilän kentän Kiitotiellä suoraan ja taustalla näkyy tossa noin niin Levi talvella sinne skimpaamaan. Me ollaan otettu myöskin kakkosyksikön kameramies nyt käyttöön ja hän on tuolla Canonin 6D:llä kuvaamassa B-rulla matskua. Homma rokkaa. No niin, nyt ollaan päästy autoon vähän näpit on jäässä, kun mä pidän mun gimbalia, että toi
varsinainen ykköskamera pysyy niin kuin hyvin vaaterissa, ei tärise. Niin alkaa vähän näpit jäätymään niin sanotusti. Ja nyt siirrytään täältä liikennöintialueelta niin tonne terminaalin kupeeseen ja kuvataan siellä vielä pikkasen. Nyt täällä alkaa olemaan kuvaukset lähentelee pikkuhiljaa loppuaan. Tässä ekstra bonuksena tuli, että tuolla huoltopuolella niin kaverit kalibroi kitkan mittauslaitetta, mitä vedetään tuommoisen auton perässä ja mitataan kiitotien kitkoja. Yhdessä videossa aiheesta mainitsinkin, niin ton näköinen se vehje sitten on käytännön elämässä. Äärimmäisen tarkka ja äärimmäisen tärkeä työkalu, ja tää kitka-arvo sitten välitään lennonjohdon kautta meille lentäjille, ja me tehdään sen perusteella päätöksiä sitten, että tullaanko laskuun vai ei, ja käytetään sitä myöskin niin kuin suoritusarvon laskennassa. Nyt toi makkina on Kittilän kentälle kalibroitu tulevaa talvea varten. No niin, ja nytten on kuvaukset tuolla kentällä saatu pakettiin. Oli aivan törkeen kivaa, mä tykkäsin tosi paljon. Ja uutta tietoa tuli tosi paljon ja oli niinku tosi kiva päivä kuvata. Koko päivä on ollut tosi kiva. Vähän väsyttää tosin, koska aamulla on herätty niin aikaisin Helsingistä. Nyt mä hyppäsin taas tähän vuokra-auton rattiin ja ajan tästä tän 3 kilometrin pätkän niin Kittilään tohon kirkonkylälle ja käyn syömässä, ja lento Helsinkiin lähtee 3,5 tunnin päästä. Komea ruska. Mennään syömään jotain paikallista herkkua. Ja nyt tehän tässä kävi silleen, että tulinkin leville. En mennyt Kittilään, U-käännös ja leville. Rinteet on tuolla. Takana on jonkunnäköinen ruokala, niin sinne syömään nyt. Ja näinhän siinä sitten kävi, että unohdin kuvata ruokailun jälkeen ton päivän lopetuksen. Mä olen siis tällä hetkellä Etelä-Ranskassa ja editoin videota hotellissa työreissulla ja huomasin, että tämmönen pieni työtapaturma pääsi käymään. Eli ei siinä sen ihmeempää tapahtunut. Lähin leviltä vuokra-autolla takaisin Kittilän kentälle ja lensin Helsinkiin illan viimeisellä ja ainoalla lennolla. Ja takki oli sen verran tyhjä pitkän työpäivän jälkeen, että tosissaan tämmönen lipsahdus tapahtui, että loppu videosta jäi sitten kuvaamatta. Mutta joka tapauksessa kiitos kun tsekkasit ton behind the scenes videon Kittilästä, oli oikein hauska päivä. Ja käykää tsekkaa varsinainen video myöskin mun YouTube-kanavalta. Palataan taas asiaan. Moro!